paikoillaan. Niin... Oliks toi? Se onnekas, joka sen vei sitten puolella vertailupisteellä. Eikö tämä pakko liian juuri sun täytyy voittaa sen vaikuttaa? No, kai se on joku semmoinen, että kun sitä lähtee tavoittelemaan, niin se on sitten jossain vaiheessa. Olisi joku pakko saada. No, kun ei yhtään tiedä, miten sitä puolustetaan nyt sitten? Tai se ei ollut sitten puolustamaan? Ei, sitä varmaan. Kysehän, että multa vähän jää niin kuin puolustamatta, että saa sitten muuttamaan. Se jää niin kuin avoimesti. Se jää niin kuin muiden puoleksi sitten tapahtumassa. Useampi on jo pelattu sen jälkeen. Joo, useampikin on pelattu sen jälkeen. Kolme seuraavaa maailmanmestaria on jo tiedossa. Joo, ne päätti jo kolme seuraavaa maailmanmestaria. Ennen kuin tämä edes loppui, että tämä oli harvinaisen sisteen. Onko kerta luonto, jääkylän historiaa. Täällä on sanottu yksinkertainen maailmasta. Olisiko ajallisesti kaikkein pisiin MM-kurssaus? Vai onko pitempi? Niitä on ollut pidempiä, mutta sanotaan, että maailmasta mutta ei ole koskaan ratkaistu niin kuin, kai näin pitkälle. Että siinä tämä oli, niin kuin, oli historia pisiin. Mä kävin vähän niitä läpi niitä vanhoja MM-kurssauksia. Ja ne on yleensä ratkennut kyllä noin niin suhtkot nopeasti. Tämä oli siinä näistä poikkeuksellisesti pitkälle. Eli se voit tästä Kinesin ennätysin kirjaan. Joo. Ja jäädä sinne ylös, koska sitä ei enää, tuskin pysty enää rikkomaan. Se on nopeampaa nykyään kuin sähköpostit. Se on nopeampaa nykyään kuin sähköpostit. Tai Sjärvellä on asemaan niin kuin jäädä. Joo, kyllä tämä ainutlaatuinen koko suomalaisen sakkielämälle, kun me kaikkea kannattaa miettiä sitten, että sitäkin, että miten niin kuin, tätä kannattaa sitten niin kuin hyödyntää esimerkiksi kun me levitetään shakkia tuolla koululaisille ja muille, että ei se ihan
joka päivä kuitenkaan, että on siis Suomesta maailmanmestaruus Suomeen saatu. Hienoa, hienoa koko suomalaisen sahtielämä tuossa. Kiitos. Oletko valmis kiertämään Suomen kouluissa maininnalla Shakin maailmanmestari saapuu kouluun? Kyllä, mä oon ihan valmis kiertämään. Hyvä, hyvä. Vaan pidessäkin piireissähän tämä tehtiin Kaina leviää varsin laajalle. Muun muassa Peruun ja USAhan, Sveitsiin, Saksaan, mitä valtaa. Mihin kaikkialle sitten onkaan mennyt Englannin kirjan vieressä. Joo. Sitä voidaan vieläkin laajentaa. Kyllä, kyllä. Oikein niin. Niin, sitten meillä oli mun mielestä mitali kahvite. Unustakin, että parhaiten nämä käytännön järjestelmät. Joo, eli mennään kahvitauolle ja kakkauolle ja ottaa maailmanmestarin läsnäolosta. Ja kokous jatkuu kello, ton kellon mukaan kello 15.45. Thank you.
Pata kakkonen, eli velhota kotiottelu. Ja sitten nelonen, eli Eppas vastaan. HSK sitten Uutu kolmonen, eli Lauttasaari ja Matinkylä. Ja sitten viimeinen oli Lahden Sakku. Eli siinä on pari kolmannelle kierrokselle. Runkopäivä on 14. päivä toukokuuta. No niin, seuraavaksi kiitoksia. Saatiin tämäkin hoidettua. Onko tämä kaikki kokous suunnittelussa vai?